Morjesta taas. Niin ajateltiin nyt tehdä vaan toinen video tähän suoraan putkeen, kun alku lähti niin hyvin ja saatiin 371 tilaajaakin siihen pariin päivään, niin tää on ihan mahtavaa. Ajateltiin nyt vaan tehdä toinen video tähän melkein putkeen ja tosiaan tässä videossa kerrotaan vaan ihan siis vastaillaan noihin, mitä meillä on tullut kysymyksiä ask.fm:ssä, niin tosiaan niihin vastaillaan. Ja onks mulla puhtaat sukat? Joo, nehän. Ei oo. Ja tosiaan me pistetään sitten noi linkit tohon, voidaan pistää tonne alemmas tonne kuvaukseen tai sitten voidaan liittää siihen kuvaan sitten ruutuun sillä lailla, että pystyy siitä klikkaan. Sieltä pääsee sitten kyselemään meille. Pistetään molemmat siihen ja vastaillaan tässä nyt niihin kysymyksiin, joita on tullut tässä eniten. Ja aivan mahtavaa, kiitos. Melkein 400 tilaajaa meidän käyttäjällä. Yksi ainoa video. Yli 3000 katsojakertaa. Ja sitten vielä 165 tykkäystä ylöspäin. Eli jos haluatte nähdä lisää näitä videoita, niin painat tuosta alempaa vaan peukkua ylöspäin, kestää sekunnin. Ei ole iso vaihe. Vastaa Sofkun kysymykseen. Joo, elikkäs. Sitten täällä tulisi näitä kysymyksiä, mihin mä en jaksas 100 kertaa päivässä vastata. A. Tässä on 2 osaa. Onko mä venäläinen? B. Puhunko mä venäjää? Eli ei. Mä oon ihan #finishboy syntynyt Suomessa. En ole mitenkään venäläinen. Syntynyt Suomessa, käynyt suomenkielisen koulun. YMS. B. Puhunko mä venäjää? En. Tai todella heikosti. Ei minkäänlaisia käsitteitä pärjätä Venäjällä. Puhu vähän venäjää. Ja sitten on Puhu venäjää. Toinen on se ei. Mä en linkkaa Sofkun askia. Se ei kuulu mun eikä Viljamin perusteihin linkata Sofkun askia, jos se meille laittaa viestiä kautta soittelee. Joo, mulla on sama, että voi vittu, mun kysytyin kysymys, että voinko mä linkkaa Nikon aski, siis multa ei kysytä vittu mitään muuta, 20 kertaa päivässä kun mä linkkaan Nikon aski, ei vittu mä en jaksa sitä linkata, kun mä oon linkannut se joku 50 kertaa sinne, niin kiitos. Ja sitten on se kyllä me voitaisiin oikeastaan tulla, että niin me ollaan päätetty tässä tän Viljamin kanssa, että me tullaan siellä käymään siellä Tube-miitissä lauantaina 4.10. kello 14. Ei me tiedä oikeesti, koska se on. Mutta Lauantaina se on, mutta monelta. no 14-18 mulle sanottiin, mutta siellä nähdään. Jos haluatte tulla, niin tulkaa ihmiset tsekkaa. Kyllä te meidät sieltä tunnistatte, jos ootte tunnistaakseen. Niin ja sit mulle tuli kysymys, että ootas mikäs se on. Multa kysytte, että moi Alaks. Ei, mä en ala teidän annojenkaan. En ala olemaan. Jos kysytte multa Alaks olee, mä sanon, että onko en tod. Voi vittu. Okei. Mä oon Aavi Puli ja seuratkaa Nikoa ja Viljamia, koska ne on vittu hyviä äijiä. Okei, kiitti kun katsoitte tämän videon ja seuratkaa Nikoa ja Viljamia ja tykkääkää ja kommentoikaa ja kaikkea muuta. Mulle tuli viesti. Kiitti. Kiitti. No mitä oli tässä? Tää oli tässä. No helvettiä Vilja, kato mun nännit kovettuu. Tyryn,